Kärppänuorten kausi pistettiin pakettiin tuossa pronssiottelun merkeissä, joka sitten jatkoajalla kääntyi lopulta Rauman lukolle, niin jonkunlainen lyhyt summaus pelistä. No ei, mun mielestä me pelattiin erittäin hyvää peliä. Peliä niin kuin ylpeä joukkueesta ja mieletön taistelu tuohon ja oli saamat ottaa tuo peli tuossa ja tuossa niin kuin normaali peliajalla ja kolmas erä ihan huikee. Sitten jatko aika 3-3 vastaan, niin pikku juttuja. Siinä nyt sattui tuo jäähy tulleen, pikku hermokontrolli juttu ja kaveri pääsi sitten lataamaan, että tekivät kyllä tylyn maali siihen, että kyllähän se harmittaa vietävästi tämmönen tappio tässä, että fiilistä olisi ansaittu enemmän, mutta sitten kun ei saatu sitä maalia tuohon varsinaisella peliajalla ja jatkoajalla meidän paikoista, niin tässä oli kohtalo, mutta ylpeä joukkueesta. Hieno peli pelattiin. Kaikista päätellen kuitenkin joukkueessa sai hyvin nollattua sen raskaan välierä-sarjan ennen tätä pronssiottelua. No joo, kyllähän siinä oli useampi päivä välissä ja levättiin ja muutama hyvä terävä harjoitus saatiin siihen alle. Ja kyllä joukkue oli valmis tänään pelaa ja heitti kyllä sielunsa kentälle. Siitä se ei jäänyt kiinni. Minkälainen tämä kausi oli kokonaisuutena ajunnuille, tämmöinen valmentajan nopea summaus? No, kyllähän tämä hyvä kausi oli ehdottomasti, että runkosarja pelattiin kyllä hyvää lätkää ja iso vaihtuvuus ollut joukkueessa, taisi olla 18 uutta jätkää joukkueessa ja jätkät meni eteenpäin ja kehitti hyviä steppejä siellä ja sitten playoffit eka kierros oli meiltä hyvä, toinen välieräsarja, niin harmittava asset oli tuon verran parempi meitä siinä ja nyt tämä pronssiottelu tuossa, hieno kausi pelattiin, mutta pikkusen karvas mieleen, niin sitten tietenkin jääkö mitali vietiin enää. Tämä oli samalla tällä haavaa viimeinen peli sulle ajunnuin päävalmentajana, kun siirryt Kärppien edustusjoukkojen valmennusryhmään, niin mitä tuolla kopissa käytiin nyt läpi otteluille? No ei, kiitin joukkuetta kauasta ja vähän summailtiin tuota peliä ja kerroin heille, että kuin hyvän pelin ne oikeasti pelasi tuossa. Ja tietenkin kiitin myös monista vuosista, että nyt on niin kuin 8 vuotta ajunnuissa oltu, eka 2 vuotta apuvalmentajana ja 6 vuotta päävalmentajana, niin paljon hienoja muistoja, paljon hienoja pelaajia mennyt tästä ajunnojen läpi. Nyt on aika päättää tämä ajanjakso ja siirtyisi tuonne käytävän toiselle puolelle.